hoidetaan aina lehdistötilaisuus. HP Palloseura vastaan sai Pölteen pelataan keskiviikkona Väre-areenalla. Mestariliigan toisen kierroksen ensimmäinen osaottelu. Mukana päävalmentaja oli Pekka Ojala ja Nanne Ruushanen puolustuksesta. Aloitetaan itse pelaajapuolelta. Nanne, minkälaiset fiilikset näin kun ottelun alkuun on vähän reilu vuorokausi? Iso peli, oma, tai oikeastaan olet myöskin oman kaupungin kasvattaja, niin mitä sulle merkkaisi päästä lohkovaiheessa? Tosi hyvää fiilistä, tuntui kyllä tosi hyvä päästä omaan kotiyleisön eessä näin hieno peli pelaamaan kyllä. Minkälainen tunnelma tuolla joukkueen puolella sitten on ja mitenkä ehkä sellainen luottavainen fiilis, odotetaanko vai jännitetäänkö peliä? No kyllä mä sanoisin, että aika odottavainen, mutta kuitenkin luottavainen. Totta kai semmoinen pieni jännitys on aina hyvä, mutta ei kuitenkaan liikaa. Puolassa pelattiin tuo ensimmäisen kierroksen turnaus, sieltä kaksi komeaa voittoa, sen vuoksi nyt ollaan tässä pisteessä. Niin minkä verran itseluottamusta antoi sitten nuo Anderlechtien intraottelut, nyt ajatellen myöskin tätä Itävallan joukkueen kohtaamista? No antoi varmasti paljon, että siellä oli kyllä tosi kovia otteluita, että näytti kyllä, että pystytään myös semmoisia koviikin vastustajia vastaan pitämään se omaa peli hallussa ja voittamaan myös ne. Varmasti videota on katsottu aika paljon myöskin nyt Saint Pöntelin pelaamisesta, niin minkälainen ottelu on sitten puolustajan silmin luvassa? No tosi tasainen, että niiden vahvuudet aika lailla siellä hyökkäyspelissä, että semmoinen todella vahva erikoistilanteissa, että niissä pitää kyllä olla varuillaan, mutta myös ehkä ne heikkoudet sitten löytyy sieltä puolustuspäästä ja meillä myös hyvä hyökkäys, niin varmasti sinne pystytään iskemään. KuPS on ollut hyvin pelirohkea oikeastaan tässä tällä kaudella ja myöskin noissa europeleissä siihen oman identiteettiin on luodettu, niin miten luottavainen olet siihen, että pystytte myöskin ne toteuttamaan sitä omaa rohkeaa pelin avaamista myöskin nyt Saint Pöltenia vastaan? No on kyllä tosi luottavainen, että toivottavasti jotain tai todellakin jotain haasteita varmasti tulee, mutta niin kuin nähtiin tuolla Puolassakin, niin kyllä me pystytään luottaa siihen omaan peliin ja myös siihen omaan avaamiseen, että myös parempia vastustajia vastaan pystytään siihen luottaa. Sitten oikeastaan suunnataan kysymykset päävalmentaja Olli-Pekka Ojalalle. Aika samalla linjoilla luontevasti mennään, mutta millainen fiilis itselläsi nyt on ottelupäivän aattona? No joo, ei varmaan hirveästi noihin Nannen kommentteihin lisättävää. Et mukava, että peli tulee tosiaan vuorokauden päästä. Ja vaikka sanotaan, että ollaan valmistautunut niin hyvin kuin vaan mahdollista ja sitten itse se peli näyttää, että miten se lähtee menemään, miten vastaaja siihen tulee, mutta kyllä me niinku kaikki niinku voitava on tässä vaiheessa tehty ja nyt odotetaan vaan aloitusvihennystä. Kävin itsekin tuolla Itävallan päässä katsomassa heidän oman sarjansa ottelua, niin minkä verran lisää informaatiota itsellesi antoista, oikeastaan tuo paikan päällä nähty ottelu? Ennen kaikkea sitten tuli ehkä lisää itseluottamusta ja semmoinen tunne, että kun siinä näkee, että miten he niinku pelaa, käyttäytyy, elehtii siinä pelissä ja ehkä miten he muuttaa omaa pelaamista ynnä muuta, niin jotenkin semmoinen niinku itseluottamus ja tunne siihen, että minkä mä haluan niinku joukkueelle sitten välittää myös, että me ollaan niin kuin, meillä on tosi hyvä mahdollisuus tästä mennä eteenpäin. Että se oli varmaan se päällimmäisin, mitä mä sieltä niin kuin halusin. Ja totta kai se on niin kuin fakta, että se on hyvä joukkue. Mutta ennen kaikkea, niin kuin, että ei meidän tarvitse lähteä selviytymään näihin peleihin, vaan me lähdetään niin kuin omaan pelin kautta voittaa. Tuossa käytikin jo hieman läpi vastustajan joukkue, että hyökkäysvoimainen, hyökkäysorientoitunut joukkue, vaaralliset erikoistilanteet. Mutta ehkä kun mennään siihen heidän peruspelaamiseen, niin minkälaisia tunnuspiirteitä sieltä löytyy? Joo, meillä itse asiassa Nannelta, kun tuota kysytkin, niin me kohta ollaan vasta menossa palaveri, missä käydään läpi heidän puolustuspelaamista, mutta siinä niin kuin puolustuspelaamista on selkeästi tässä nähtävissä, että he koko ajan vähän haluaa puolustaa eteenpäin ja katse on siinä pallossa ja ehkä ei niinkään siinä, mitä selän takana tapahtuu. Ja, se vaikuttaa, että se ei ole niin organisoitunut, että se selkeästi tosi hyökkäysorientoitunut joukko, ja totta kai, koska omassa sarjassa ei ole paljon joutunut puolustamaan, eikä myös ehkä näissä mestariliigan karsiturnauksissa, niin kyllä se on selkeästi myös heidän heikkous, että miten ja semmoinen asia, että miten he pystyvät reagoimaan siihen, kun ja jos me pystytään järjestelmällisesti heidän niin kuin prässiä purkamaan, että sitten niin kuin tiloja kyllä varmasti syntyy. Minkälainen joukko ja terveystilanne on nyt tuota ottelua katsoen? Emma Peukkurinen ennen Gabriella Kuevos olivat viikonloppuna Vantaalta sivussa, niin mikä on esimerkiksi sitten heidän tilanne? Tällä hetkellä, tuossa kohta kun aloitetaan tuo viimeisyreeni, niin kaikki pelaajat on käytettävissä. Sitten nähdään, että ketkä siitä huomenna niin aloittaa.